NHL 26 Bia Pro jatkuu ja siis mä en halua sen Norris Trophy, eikö niin? Me ollaan tällä hetkellä puolustajapistepörssissä vähän top 10 ulkopuolella tulokkaana, mutta 32 peli 28 pistet plus 15. Mä oon ollut isäntä Johan NHL-taklauksissa ja mä oon maalipörssissä puolustajista 2. Morris on 21 pisteen päässä. Yksi mutta sillä on 10 peliä myös maksaa enemmän. 500 €. Marko Randel, kiitos paljon ykkösketjuun jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos. Mutta tässä jaksossa, nyt tehdään ihan tykkijakso. Meillä on ensinnäkin 6 peliä jäljellä chapteria, eli tässä chapterissa tuolla vasemmalla näette noin mun tavoitteet, mitä mun pitää saada tehtyä tässä chapterissa, eli eteneottelu 48, kuntopistet yli 80, tee 2 maalia ja plus-minus-tilasta +3, niin silloin mä nousisin 2 ylivoimaan. Ja niin kuin sanottu, niin katseena on se Norris Trophy, joten mä simuloin seuraava ottelu, joka on itse asiassa Anaheim Ducksia vastaan. Ja katsotaan vielä toi sarjataulukko tosta nopeasti. Me ollaan Buffalon kanssa tällä hetkellä 3. Mulla on edelleen se betsi, että jos Buffalo pääsee playoffeihin, tai jos ei pääse playoffeihin tässä Bia Prossa, mä teen Benny-hypyn IRL:ssä. Iso seteli. Kautta puolet jäljellä. Otahan siitä vähän mukava eki. Kavo Kuopio Paxman, 12 €, iso seteli. Kiitos paljon, kiitos paljon. Kiva aloittaa jakso tälleen, sieltä tulee jäsenystä ja sieltä tulee pikku iso seteli. Ja nyt on Anaheim Ducks vastassa ja ei kun kentälle dominoimaan. Viime jaksosta mulla on mennyt tosi hyvin. Alkukausi oli vähän heikko, joka kertoo jo... Ehkä se kertoo aika paljon, että Buffalo pudotti meidät sinne AHL pre-seasonin jälkeen. Mutta varsinkin nyt viime jaksot, niin on ollut kyllä hyvää tekemistä. Yli piste per peli. Ja ollaan niinku... Ollaan näytetty meidän dominanssia niin sanotusti. Eki YouTube All-Star-pelin maaliin vai mitä? Ei oo tullut kutsu. Hyvin kyllä jengi siellä kommenteissa sanoi, että teki maaliin, niin arvostaa. Pitää itä slaidalle DM:iin. Kysellään vähän, onks tonttia vai mikä tilanne. Aivan tohon noin. Sukker. Terri. Mitä toi kanssa nyt päästä olleen? Ei saa päästä. Ei. Pitää olla hereä. Just näin. Laita tohon viereen. Ja keskellä. Mitä? Mitä tuolle syötölle tapahtui? Näittekö? Lähti niinku syötiin, mut sit se jäi vaan tohon. Laitetaan Thompson. Otetaan nopea vaihto tästä alkuun. 30 sekkaa. Pidetään coachi tyytyväisen. Laitetaan freshia jalkaan jäälle. Meillä on kuitenkin maalijohto nyt. Ankkoi vastaan, niin pidetään tämä. Mä en tiedä, onko se mut siis... Mä luulen, että Julton All-Star-peli, tää nyt on mun oma näkemys. Mä luulen, että ne haluaa vaan mahdollisimman huonot maalivahit. Mä en tiedä, haluuks ne mua maaliin sinne. Oikeesti. En mä nyt mikään helvetin NR-kassari oo, mut kyllä mä oon parempi kuin ne kassarit, joita siellä on ollut. Mut se on kuitenkin, hei, se on hupi tapahtuma. Siis ensinnäkin, jos mä menen sinne, mä voin pelaa kentälläkin. Mä oon kentälläkin ihan ok. Sitten... Hirveen mainospuhe tää Bia Pro. Ja vaikka mä oon maalissa, niin onko se nyt niin totista, että siellä joka kiekkoon tarvii ihan hasekin ottaa. Quinni. No riippuu tietenkin totta. Miten se on? Hyvä haku. Stromi alueella. Vatraanolla laittaa, mut hyvä luukkana. Kato mikä mailapeli, aika nätti. Mitä siitäkin oppii pelaa IRL-mailasta olla? Ootko koskaan kattonut snookeria? Mikä kysymys? Oon kattonut, tiedätkö sä Eurosportilta tuli aikoinaan, mutta ei kyllä digannut itse. Okei, Anko Lyyvä, nyt pitää pitää tää. Hienoa. Miten? Ui vitsi, iso koppi Luukkas. Luukka on ollut kyllä hyvä viime jakso. Mihin chatti luulee, että me päästään Buffalon kanssa runkosarjassa? Kuinka monta voittoa meillä on runkosarjassa? Meillä on tällä hetkellä 42 peli 23 voittoa. Me ollaan niinku 45 voiton tahdissa. Kuinka monta voittoa Buffalo tulee olemaan runkosarjan loputtu? Mitä luulet? Mä asetan itselleni tavoitteen. Nyt meidän rooli on kasvanut. Me ollaan viime jaksossa voitettu niinku hyvään tahtiin pelejä. Ollaan noustu lähelle Metropolitan kärkeä. Niin mä sanoisin, että semmonen 50 voittoa. Jos me saatais sen, niin se olisi aika kova. Sitten me saat päästä syvällä siilillä tonne pudotuspeleihin. Ei tarvitsisi heti niitä kärkienkejä vastaan pelaa ekaan kierroksella. Nyt mä muuten nostan heti. Tästä Ai, meni ite. Kato, hämmennetäänkö vähän? Yritin vetää vielä vihellyksen jälkeen. Okei, mutta ihan tämmöstä perus OK pakin suorittamista tähän alkuun.
Ehkä vähän haisee. Tää taitaa olla tämmönen joku maanantai-illan, tiiäksä tämmönen matsi ankkoi vastaan. Hallis on vähän tyhjiä penkkejä ja Buffalos ei oo kaikki lähtenyt syttyyn. Vähän haistaa tämmöisestä pelitunnelmasta, mutta kyllä tää tästä lähtee. ...47, kun vähän kiristää. 41, huhhuh. Tasan 50. 38. 38 oli se ulko playoffeissa. Se olisi kyllä ihan katastrofi. Noniin. Iso. Haali. Jätäs tähän. Mitä? Näettekö? Ankolla 4 minuutin YV. Kuka otti... Hetkinen. Kuka otti ulosajo? Nyt pitää katsoa, kuka siellä on käynyt sikaille. Heitetään... Pelataan tää vaihtoa, eikä heitää Bensonille. Benson. Taylor Hallille. Cliftonille. Clifton vois pudottaa. Ei. Ei pudota. Tai pudotti, mutta ei lapaa. Mutta tää oli itse asiassa ihan hyvä alivoimalla. Olisiko lähtö tohon? Ei, mä haetaan tää. Mä otan pikku persessä sua. Tämmönen Jaromir... Mä oon tämmönen oikein Jaromir Jaagermainen niinku puolustaja hyökkäyspäähän. Just kun sanoin, niin menetin kiekko. Mut yleensä toi suojaus on aika hyvä. Hienoa. Saatiin kuitenkin kellosta pelattua vähän sekunteja. Ollaan ajoissa omissa. Sehän on se tärkeä. Ja halvastaa laidasta. Heittää varmaan syvä. Joo, hyvä. No niin, ja bännimisestä joutuu saman tien penkille, just näin. Onnittelu Salamoihin pääsystä. Kiitos paljon. Tutti sieltä. Skinner. Tuleeko laidasta? Onko Jeff Skinner jopa? Buffalo legenda. Miten se pääsee kävelemään? Ei voi estää! Seppo! Olin Jokripellissä enkä vissiin ollut ainut, joka kyseenalaisti Rönkkösen jatkoaikamyskäämistä ilosta itkevä hymiö. Mulla ei ole tähän mitään kommenttia, kattokaa viime videon loppuun. Haluatte tietää, mistä puhutaan. Kiitos Veikko 5 eurosta. Joo, Rönkkä on vähän ylimielinen. Sytyn yrityksellä. Täytyy rehellisesti sanoa, että Rönkkä on kyllä yksi liigan taitavimpia pelaajia. Ei liigan, kun ton mestiksi. Hyvä Lukkonen. Hyvä koppi. Meillä on hyvä AV ollut. Vai mitä coach? Kattokaa nyt. Coach on iloinen. Anna coach vähän posi. Annakko. Tuleeko? Hyvä jätkä! Hyvä coach, come on. Sytytään pelaamaan. 7 minuuttia kellossa. Kova. Saatiin toi 5 minuutin AV tapettu. Mä käyn nyt nopeasti katsoa, että kuka sen otti sen boksin. Eli rangaistukset. Kuka otti? Peyton Krebs. Miten sä voit koukkaamisesta saada 5 minuuttia? Tuomari, hei. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Siis koukkaamisesta 5 minuuttia. Voitko olla tosissas? Byron. Laitas tuo takas. Hienoa. Vähän Krebsi. Jakku inni. Tohon noin. Pitäisikö lähteä lämäri feikki? Ei, kun mä käännän täältä. Aika hyvällä muuvilla. Ja nyt keskelle. Ja rystyllä. Mitä mikä koppi? Sai jotenkin ihmeellisesti menetin kiekko ja sai sen nyt on hyvä näkö. Ja takatolppa. En kerkeä laittaa. Krebsi. Benson. Tohon noin. Mä oon siinä kudilla, mut en saa. Ja Krebs. Nyt on hirveä vaihto. Meillä on täyspaine ja kaikki. 4. maali lähinnä. Carson. Laidasta. Carson. Keskusta tiiville. Hieno Bayram. On nättiä. Ja näin. Boven Bayram saa kiekko. Sitten lähdetään Tammenpäin kautta. Pikku wada-muuvi sieltä. Nyt tullaan monenlaisella. Ai, aika kiva. Ja ripareilla. Hyvin saatiin kiekkoalueelle. Haluatko se lähteä? Kudas vois lähteä jopa. Lähti vähän isolla parralla joukkojen kapteeni haistelee, mutta ei se uskaltanut kuitenkaan. Noniin. Ja 4-2. Quinni. Dostal imuttaa. Nyt on hyvä tilanne 3 minuuttia. Käydäänkö vetää Skinneri? Mä haluaisin kyllä... Mietitään nyt sen Norris Trophy kuitenkin hei kanssa. Et Norris Trophy, vaikka se on puolustajan palkinto, niin IRL siihen vaaditaan niitä pisteitä. Eikö niin? Vaaditaan ihan törkeästi pisteitä. Pitää iskeä. Skinner. Terri. Kohta pitäis ankoja ottaa veskariakin pois, niin heitetään pari niittiä tähän. Otetaan pitkä vaihto. Voitais saada tyhjään maaliin semmonen ilmanen piste. Ei ne kaikki journalistit, toimittajat, jotka äänestää näistä Norris Trophysta, niin ei ne jaksa katsoa, että Tammen päällä on joku 20 tyhjän maalin pistettä. Greenway. Taylor on hyvä haku. Nyt mä nousen tuon keskellä.
Joo, me johdetaan kahdella, mutta vähän sais varastettua. Ei. Pitää pelaa logolle. Tai mitä? Buffalo logo. Buffalo on paremmassa tilanteessa kuin pitkään aikaa. Siitä on yli 10 vuotta aikaa, kun Buffalo pääsi viimeksi playoffeihin. Ja nyt uuden tulokkaan Tammenpään johdolla ollaan menossa sinne. Saisko vaihon vielä? Oli pakko mennä vaihtoon. Mulla oli sen verran hapoil toi ukko. Sen verran jaloispaino. En saanut oli vähän mitään sanomaton ensimmäinen peli, mutta hei, kuitenkin Buffalo. Hakee sen voito. Huomenna franchisein lopetus. Tammenpään-fanit ei odota mitään tyhjiä maaleja, pitää olla myös highlightteja. Totta kai, viime pelissä on tullut niitä highlightteja, vaikka toi ensimmäinen peli olikin, niin tästä se lähtee. Kuitenkin hei, maanantai matsi, viikon aloittava, vähän ehkä näkyy semmonen pieni kankeus tuolla jäällä, mutta nyt on kaksinkertainen hallitseva Stanley Cup-mestari Florida Panthers vastassa. Eli nyt pitää niinku syttyä, kun mennään Floridaa vastaan pelaamaan. Täällä ei kauhean helpolla nimittäin pääse. Sieltä tulee Tatsukia, Barkovia. Floridalla on tunnetusti NHL:n paras karvaus. Sieltä tulee paljon painet pakistoon, niin pitää olla hereillä tähän matsiin. Päivällä eteenpäin. Välienselvittelyottelu. Eki Tammenpää hakee voittoa, kun vastassa Florida Panthers. Just näin, otetaan sitä toimintaa. Mä heitän ehdottomasti äijälle. Joo, kyllä. Tarvitaan ketteryyttä, tarvitaan kuntoa. Näin, lisää vaan. Terveys ihan maksimi. Mä haluan olla niin hyvässä huippuvireessä. Mä haluan olla niin hyvässä vireessä Floridaa vastaan kuin mahdollista. Sieltä tulee se sormi. Mä piirrepisteet kanssa ostan vähän, niin saadaan ukkoa kehitettyä nopeammin. Ja näin. Florida Panthers. Onko chatilla tulosveikkauksia? Miten käy Floridaa vasta? Nyt on iso. Ensimmäinen erä. Onko 2? Ja Barkov on se kova äijä. Ei oo loukis tässä seivissä. Ja Barkov painaa hattutempun 2 erää. Nyt tälle äijälle pitää löytyä pysäyttäjä. Ja mähän on se pysäyttäjä, eikö niin? Laitetaanko tummat paidat Floridaa vastaan? Tullaanko me niin nälkäisesti aski? Reverse retro. Olisiko meillä joku muu välillä kuin toi perussininen? Tää olisi tää tumman sinne. Otetaan noin vähän vanhemmat paidat tosta ja siinä se Barkov kattelee. Ei oo Barkov kuin makuupaikkoja tuolla maalias, jossa tuut tonne noin. Vai mitä? Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. 5-3 Buffalo. Siis, oho, jengi uskoi comebackiin. Mä arvostan tätä. Noniin, kamo. Sit lähtee. Nyt pitää pelaa. Nyt heti hirveellä asenteella. Äsken lähtiin neppailemaan. Nyt tulee hirveellä asenteella heti ykkä. Joo, heti eka vaihto. Ja kiekkoon maalille. Just näin. Tarvitaan pitää saada Bobrovskille kuteen. Pitää saada yritettyä yllättää. Ja paljon tarvitaan volyymiluukulla. Kuitenkin 3 maalia tarvitaan. Ja Thompson. Ja mä oon ripareilla. Eikö siellä joku Kämppel maalissa? Missä se Barkov on? Okei. Kuka Kämppel? Mielenkiintoinen. Ei oo Bobby luukus. Bobby uunissa me ei silti olla tehty maali. Norris on kyllä täysin pakkien pistepörssin voittavalle jättävä pytty. Ihan sama kuinka huono oot omaan päähän, niin jos sitä piste per peli, niin saat se. Jep. Ja mun mielestä se on farssi. Mun mielestä se on väärin, että NHL:ssä vaikka Jakub Slavin ei voi saada Norris-trofia. Se ei oikeasti voi saada, ellei sitä joku 60 pistettä. Siis puolustavia pelaajia pitäisi Norris-trofissa arvostaa enemmän. Nyt kukaan ei oikein tuella. Heitetään tohon. No oli itse asiassa aika hyvä haku. Benson laittaa valakerran. Mä nostan tohon keskelle. Nyt on mun paikka. Mä vedän räpyllä. Vitsi kun mä en saada. Ja Tatsukille. Tatsuk ei mitään. Täällä on vaan makuupaikko. Jep. Mä voitan nää. Tatsuki ja Barkovia vastaan kulmakamppailu. Ja mä pystyn silti voittamaan ne molemmat. Tää on hyvä. Ja Mikkola. Haluatko Mikkola lähteä? Haluatko se lähteä? Painita. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Meetkö All Stars, jos kutsu kävisi? Totta kai, sehän olisi ihan huikea päästä pelaamaan. Päästä pelaa hokia loppuun myydä areenaa edes. Byron. McLeod. Ja tosiaan kiitos kaikille, mä sanoin tossa aiemminkin, mutta moni on niinku somessa, kun on kyselty pelaajia, niin moni on sanonut mun nimeä siellä. Kyllä mä oon nähnyt ne kaikki, et iso kiitos teille. Heitä tästä etuilla se. Ai vitsi, kun ei saa. Fanien paine rupee olemaan niin kova, että pakko tulla kutsukohta. Greenway. Tammenpää. Laitaan McLeodille. Nyt lähdetään mukaan. Tarvittais melkein tähän vaihtoon jo maali.
McLeod. Aika hyvä haku. Vähän jäi piippuun. Ihan hapoilio. Tää on vaan, tiiäksä, pakin paikat. Saatat yhden spurtin. Mä oon kuitenkin tämmönen 115-kiloinen äijä. Ei oo kunto mikään vahvuus. Niin yhden spurtin ottaa hyökkäyspäähän. Niin samaan tien on energia nollissa. Nyt mä saan kyllä paljon roolia. Coachi tykkää tällä hetkellä mun pelistä. Antaa paljon rooli. Ei paljon jouduta ole kattele penkille, niin kun päästään takaisin. Mut me luodaan tilaa tällä hetkellä hyökkäyspää ja sinne vaan päälle. Jes. Mä jään tänne maaliin eteen, hei. Jos me saadaan kiekkoa tänne, just näin. Kampelille painet. Kuitenkin nuori veska. Mä luulen, että toi on joku tulokas veskari tai joku vähän nuorempi, kun mä en tiedä tota. Et luulisin, että siellä on pikkasen paineet kuitenkin. Oletettavasti saattaa olla jopa NHL-uran ensimmäinen nollapeli tulossa. Mestarinen. Kuliko? Meillä on täys paine, jos me saadaan karvaus. Nyt olisi kyllä kova saada toi kiekko. Samokevic. Ei saatu riistoa tarpeeksi nopeasti Laferti. Lähden nostamaan. Pelaa kun 4 syökkää tää erä. Laidasta. Jes. Oisko maalille vaan? Mä luulen, että me voitais. Takis! Hyvä haku. Taisi jäädä. Mitä? Ei vitsi, mä säikähdin, että nyt on uraa ohi. Näittekö? Pikkasen jäätiin keräilee tonne Ekbladin. Mitäs me jää vähän kärkyyn? Katsotaan saadaan riistoa. Mulla ei kyllä mitään jalkaa. Bayrami, kato! Ilman mitään jalkaa. Pystytäänkö haastaa Toadregille? Noniin, ja Bayram. Ei mulla ole mitään jalkaa, ei täällä ole annettava. Mun pitäis päästä kyllä vaihtoon nyt. Liuutaan täällä kentällä. 1 kuukausi maksaa 500 €. Iso kiitos jäsenyydestä. Jusa Jokinen, kiitos 3 kuukauden jäsenyys. Huhhuh. Bayram. Ja Thompson, nyt otetaan vaihto. Nyt tarvitais kyllä joltain toiselta kentältä maali. Me ei ole pystytty iskeä. YV, nyt coachi, please. Luota muuhun tän YVn kanssa. Joo, sunnuntaina on jäsenpelit. Jokinen. Kyllä. Onko tuo Jack Campbell? No mä mietin samaa, mutta en mä usko, että on Jack Campbell. Eikö Jack Campbell rupea olla aika vanha jo? Tuskin saa enää chanssiä NHL:stä. Voidaan tsekkaa pelin jälkeen, jos mä nyt vaan mitenkään muista. Okei, saadaanko me YV-aikaa? Katsotaan, tää on mielenkiintoinen. Tällä hetkellä mulla on se tavoite, että coachi laittaa mut YV:llä. Kyllä coachi hei laittaa mut tänne. Vaikka ei oo energiaa, nice. Coachi luottaa muuhun. Mä olen saanut coachin luottamuksen YV:llä. Näin. Mulla on se tällä hetkellä tavoite, että pääse kakkosylivoimaan. No et sä nyt coachi voi 8 sekunniksi laittaa mua kentälle. No niin, no. Okei, unohda coachi kaikki mitä mä sanoin äsken. Pääseks mä... No 15. Sanoit mulle 15 sekuntia ylivoimaa. Mikkola, veke sieltä Mikkolaa. Pikku niitti. Ja Mikkolalle kypärä. Ja nyt isketä. Oi mikä kääntö siitä, kun olis saanut rystylleen. Ai. Vähän heikolla jalalla nyt Tammenpää tänään, mutta Mikkola laittoi hirveen niitti. Kaveri joutui sen verran keräilemään, että meni vaihtoehtoja saman tien. Voidaan 12 minä. Oisko Bayramille? Mä vieläkin vähän haen tämän mun uuden pakkiparin Bayramin kanssa. Viime jaksossa me päästiin tähän kakkospari Norris. Nyt oli vähän huono pyyntö. Samuelson oli mulle semmonen hyvä puolustava pakki. Se paikkaili mua, kun mä menin täällä kärjessä. Mä en tiedä, onko tää Bayram ihan samanlainen. Meillä ei ole samanlaista kemiaa. Mä heitän lätyä tonne laita. Nyt oli huono. Pennetti. Laidasta. Mulla on keskusta kiinni. Just näin. Ja Bayram. Nyt isketä. Jes. Ja hyökkää. Mä menen laidan kautta. Nyt. Tohon noin. Mä olin aika hyvin maskissakin. Ei itse asiassa ollut huono veto missään nimessä. Ja sieltä on one-timer. Norris. Siis toi kaverin Beskari pelaa ihan käsittämättömän hyvin. Mä otan tästä näin. Ja olisiko rällälle? Eiku Kilvelle. Mihin se laukaus menee? Oi. Suoraan kimbokkeesta. Okei, näyttää nyt huonot comebackin suhteen. Ei olla saatu. Joo, 9 minuuttia kellossa. Nyt tarvitaan kyllä häkki. Laitetaan vähän tämmöstä hypemusiikkia. Noniin. Ja isolla hanalla. Benson. Samokevic. Laidasta. Uskallatko tulla siellä? Ai, poikkari. Ja lätty sinne. Mikä lätty? Ja edelleen Campbell torjuu. Norris. Win. Come on, mikä sniperiä. Siellä lepää. Löytyykö Tammisen kenkalaatikko? Olipa nätti veto kyllä nyt. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Hyvä haasto siinä. Siellä on Floridan pelaajat aika hapoilla. Pelaa aika tiiviisti tossa keskelle. Jaksa kauheasti liikkuu Tammenpää. Tulee siihen hyvälle vetotontille. 13 maalia tällä kaudella. Noustaan pakkien maalipörssin kärkeä ja Campbell on vihdoinkin yllätetty. Ja
Toivo elää tässä matsissa. Norris. Ei voita aloitusta. Jones. Samogevic. Laidasta. Bergqvist. Hienoa. Sitten mennään. Oisko laita? Yes. Hyvän näköinen. En pääse sieltä. Oli kahdella El Florida kiinni, mutta on hyvä karvaus. Sinne vaan. Jonesille paine. Jones on ennenkin sulannut paineen alla. Kattokaa nyt. Bergqvist. Mä otan vähän riskiltä tästä viivan päältä. Mä isken tonne luostariin, katsotaan saako se pelattua mihinkin. No eihän se saa! Kaveri levi ihan pysty. Tohon noin. Mennäänkö maalille vaan? Onks meillä ripareilla ketään? Melkein Bensonin lapa. Hyvä haku kyllä. 9 minuuttia. Mä oon ihan 4 hyökkää. Barkov tehnyt jo 3 maalia tähän erään. Ei pysty. Pitää olla kiinni nyt. Alakerran kautta Daalin. Alakerran kautta just näin. Mistä löydetään? Olisiko tukki keskeltä? Ei kun mä heitän McLeodille läty. Ja sit mä menen vaihtoon. Coach todennäköisesti pitää mut taas pari minuuttia tässä näin. Jos pystyis muut kentät tekee yhden, niin se olisi tosi iso meidän kannalta. Kato, viimeiset tapahtumissa on pelkkää tämänpäin. Ja ylivoima. Minuutti jäljellä YV:tä. Noniin. Pelatko supertähtitasolla, totta kai. Ja sieltä Quinn! Come on! Törkeä iso kaappi. Ja näin. Me ollaan maalin päästä, antamme hiivitä. Vaikka on kaksinkertainen Stanley Cup-mestari vastassa. Mä väitän, että Florida on NHL paras joukko suojelee maalin johtoa, mutta täältä me silti tullaan. Aika muuten nätti. Sieltä tullaan laidasta. Mikkola jäätyy ihan täysin Kulikovinkaan pakistossa ja Quinni. Rystyltä ja Kämppälä yllätetty. Ja Coates. Coatesi hypättää. Mielipide tämän kauden Tampan joukkoja. Toronto-fanina mä pelkään eniten Atlantista Tampaa tällä kaudella. En Floridaa, koska Barkov on auto. Florida on ihan etspets, jos tulee vastaan. En Florida. Nyt ja Rodriguez. Oi! Vitsi on tullut nättejä niittejä tähän näin. Ei kannata tulla sieltä viivan päältä. Ihmettelee. Näin. Ja onks peli tasa? Lähdetäänkö hakemaan lämäriä viivan jälkeen? Ja Kämppel. On epävarma. On epävarma. Päästänyt 2 maalia putkeen. Meillä on 47 vetoa. Rupee kaveri olemaan vähän hapoillakin. Jännitys kasvaa. Rupee näkyy. Rällät pomppii noin kiekot. Ja sitten. Koska laidasta. Hyvällä muuvilla. Ja vasemmalla. Täältä tullaan. Kato. Päästäänkö? Me ei päästy keskelle asti. Ei voi. Hyvä puolustus. Ja Florida suoraan tiputtaa, mut Barkov loistava riista. Mitä toi Barkov tuhoo täällä? Fyysinen Florida. Mutta ei oo yhtä fyysinen kuin Buffalo. 5 minuuttia kellosta. A- mennään. Coach on tyytyväinen kyllä meidän peliin. Onks mitään negatiivista palautetta tullut coachilta? Ei oo tullut. Ja näin. 3 minuuttia kellosta. Tää saattaa olla meidän viimeinen vaihto. Pitää pystyttää. Pistekin nyt tästä pelistä sen jälkeen, kun me ollaan 3-0 häviö 3. erään, niin olisi kyllä ihan jäätävä isi. Tohon noin Bayram. Ja täältä lähtee Tammepää ja Norris. Mikä koppi Kämppeliltä. Hyvä haku. Saaks mä tää? Miks mä en hypännyt? On kuitenkin vanha pesäpalloilija Suomessa. Suomesta vielä kotoisin. Pitäis pesäpalloa olla pelannut koulun liikuntatunneilla, mutta ei jaksa hypätä. Tohon noin. Ja sieltä takapisto Quinnille. Joo, siis toi Kämppel ottaa ihan käsittämättömiä isoja koppeja jatkuvasti. Noniin, nyt hyökkäyspallotusta. Kamo. Ja Norris. Lando Norris. Tärkeä aloitus. Me saadaan täyspaine nimittäin päälle, jos Norris voittaa tämän aloituksen. No, ja hienoa. Pitäisikö toimittaa vaan? Toimitetaan. Onko siellä? Ei. Ja Kämppel torjuu. Mutta täyspaine pysyy. Lisää vaan. Kunnan coach ei ota meitä pois kentältä. Seuraava veto on maalis. Kämppel on nimittäin nollilla. Pitää pystyä iskeä. Norris. Tähän näin, niin mä vedän rällälle uudestaan. Come on! Ja mä oon löytänyt sen Kämppelin heikon paikan. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Isompaa voimaa peliin. Mä sanoin, rällä ylös Kämppelille ja siellä noustiin 0-3 tappioasemasta. Kaksinkertaisia hallitsevia Stanley Cup-mestareita vasta. Aika hieno veto. Kyllä se veto tosta. Siis yllättävän hyvin se lähtee tosta tontilta. 14 maalia tällä kaudella. En mä tiedä luuliks Kämppelle toi veto lähtee kilvelle, kun viimeksi vedettiin rällälle, mutta siellä lepä. Ja coachit. On. Kotifanit, antaa aplode. Upeeta. Sitten. Lando.
Vitsi kun mä näen tän Norriksen, ei mulla ole mitään mun mielessä oikeesti kuin Lando Norris. Liikaa seuraa Formula Barkko. Mut Barkko vei teillä 4. Voitetaanko jo varsinaisella tää matsi? Heitetään. Ei! Tatsukki eteen! Iso Luukkonen. Mikä hassi meidän olla meikällä. Mutta mennäänkö toiseen suuntaan? Florida vähän ylihyökkäs tossa menetyksen jälkeen. Mun kautta. Rystykäämme rysty. Kyllä! Ja kiekko on maali. Sattu temppu yhteen erään ja... Onnea. 2 sekuntia aikaa! 2 sekuntia aikaa! What a comeback. Ja mä sanoin, näillä näytöillä se Norris Trophy tulee. Miten siis oikeesti 3 maalin takaa jo asemasta teet hattutemppu 3. erää tulokkaana. Samaan aika huikeet duuni omiin. Nosta täysin momentumi sun jengin puolelle. Miten siis toimittajia, niitä jotka äänestää tosta Norriksesta on pakko huomaattaa. Ja coachi syttyy. Come on, coach. No niin! Yes. Ja näin. Coach edelleen pitää mua kentällä, vaikka ollut 50 sekunnin vaihto. Mutta me ollaan tehty 2 maalia, niin miksei coach halua luottaa muuhun. Näettekö, kun Esa Lindell pelasi, oliko viime yö vai 2 yöt sitten, niin... Ei viime yö, kun pari yöt sitten, niin pelasi 5 minuutin vaihon ottelun loppu. Musta on kyllä tämmösen... Vaikka mä oon tietenkin lähtökohtaisesti tämmönen hyökkäävä, kovanaavapakki, mut kyllä mulla on puolustuspäähän kanssa siinä vaiheessa, kun joukkue tarvii, niin musta on puolustaa. Reinhardti, tullaan pikku perseellä, otetaan siitä jalat alta. Ehkä vähän likasti tultiin tuolle jalkoihin, mut tuomari ei huomaa mitään. Bayram. Mä oon alla pakkipakille, jos tarvii. Bayram. Hyvä on. Noniin, mistä me mennään? Kuka saa kiekon pois? Mä heitän sinne Queenille. Ihan helppo. Nyt helppo peli. Päätyy pitäis pelaa nyt. Norris Bensonille. Aika hyvän näköistä. Vieläkö tehdään? Luostarinen. Sit vaan alas hommiin. Keskusta pitää olla tiivis. Mulla on keskusta. Hieno. Queenie. Minuutti 20. Keskeltä hyvä Luukkonen. Tää torjuta. Ja McLeodille. En varmasti mä pelaan loppupeli. Otetaan 3 minuutin vaihto tähän loppuun. Ja mitä? Vitsi Verhegni veti Bayrami. Tulisi heti saman tien mieleen kyllä vähän Kosta Luostarin ja mailalla. Pelataan mailalla pois. Ei tarvii aina pelaa fyysistä. Meillä on pitkä mailla, niin sitäkin pitää osaa käyttää. Tästä tosta näin. Hyvällä movementilla. Näin. Heitäänkö syvään vaan? Otetaan nyt... Mitä? Syvään sekin ei saa. Nyt meni vähän dumppi. Tää ei ratkea nyt tohon dumppiin. Mulla on keskusta. Tyhjä maali Floridalla. Ei oo tulos sieltä. Queen. Hyvä on. Mä oon alla jos tarvii. Queen ei saa pelattua omille sinne. Queen. Taidasta. McLeod. Se on tyhjä maali. Nyt pitää saada kiekko vaan pois alueelta. Kiekko pitää saada purettua. Luukkonen, mitä sä oot vahollaan kun lähtee viivasta kuti? Herra jestas. Queen. Alakerran kautta. Pelataan sekunnit pois. Ei mitään hätää. Ja sit haetaan. Oisko siellä Taylor Hall? Nyt pitää pystyä laittamaan tyhjiin Taylori. Ja Taylor ei 10 metriä ohi. Quinni. Menettää se 15 sekuntia. Barkov. Mikkola. Pitäisikö Mikkola sulaa tän? Kyllä ei vitsi mä sulaan tän ite. Hieno power. Hyvä. Ja Tammenpää. Oisko? Saatasko illan 4? Illan 4 tyhjiä. On. Ei kun kädet ilmaa. Tää oli kyllä mun NHL-uran paras peli tähän asti. Loistavaa. Ja Floridan coachi. Onko... Mikäs Venä nyt? Mikä sen coachin nimi oli? Miten mä muistan Floridan coachin nimeä? Paul Maurice. Ihan moteessa. Miten voi pakki tehdä? Tulokas pakki tehdä 4 kaappia yhteen erään ja hommaa siinä. Näin, hei! Mikä winsti? Ja voittoputki jatkuu. Ollut kyllä kovaa meininkiä Buffalos viime aikoina. Ja coachin on kyllä pakko tykkää tästä pelistä. 11 loukasta 4 kaappia. Mutta hei, meidän pitää saada siihen, jos me halutaan kakkosyyveensä, meidän pitää saada kuntopisteet 80. Kuntopisteet on niinku se, että ne laittaa se laskee niinku koko matsista sun niinku ratingin. Niin pelin mukaan niin vieläkin mä en pelaa tarpeeksi hyviä, että mä nousisin kakkosylivoimaan. Selkeä. Pitää saada ylemmäs. Ei auta 4 maalia viimeiseen erään 2-kertaisia hallitsevia mestareita vastaan. Tulokas pakki. Onhan se. Buffalosta tulee dynastia vielä. Just näin. Mutta yksi asia kerrallaan. Hei, eka pitää päästä playoffeihin. Ei saa mennä asioiden edelle liikaa. Mutta hyvältä näyttää tällä hetkellä. 44 pelikautta pelattu. Ja
Buffalo. Jos niinku katsoo viime hetken formia, niin meillä on ollut ihan käsittämätön formi tässä viime aikoina. Katsotaan tästä Buffalo Sabres. Meidän viimeisiä matseja tammikuussa. Floridasta 5-3 voitto Anaheimista. Hävittiin Rangersille, mutta sitten kuitenkin viime jaksossa me voitettiin kaikki muut pelit. Vancouver, Columbus, oli kaikkea muutakin. Eli nyt on hyvä flow päällä. Mä haluaisin vielä tonne hyökkäyspäähän. Meillä on toi ykköskenttä. Mä en tykkää meidän ykkösestä. Siis Thompson, onks meillä Zucker ja Tuk? Ei riitä laiturit. Ei Tukilla ja Zuckerilla. Jos me halutaan se Stanley Cup voittaa, niin ei mä en usko, että riittää. Aika hyvin pitää Luukkosen ja meidän pakiston pelata. Philadelphia Flyers vastassa. Ei vitsi, mä simuloin ton. No niin. Okei, nyt kävi vahinko. Mä vahingossa simuloin ton Flyers-ottelun, mutta ainakin me voitettiin se. Nyt mun kuntopisteet putos vaan 64 nyt. Mun pitäisi 3 pelin aikana saada ne 80, niin Kotsi antaa mulle lisää vastuut. Toi on niin kuin mä yritän painaa tossa simuloi-peliin, niin väliin meidän päivää tehdä. Kerttu nyt rauhoitu. Toi aina tähän aikaan Oona tulee muksunkaan päiväkodista, niin Kerttu innostuu. Noniin, mut hei, ei mitään, Montreal Canadiens vastassa. Ainakin me voitettiin toi Flyers-peli, jos ei muuta, mut olisiko ollut tärkeä päästä pelaamaan toikin ihan sen roolin kannalta. Muutenhan näitä pelejä vois, varsinkin noita huonompia vihuja vastaan, vois vähän enemmän simuloidakin, mutta just mä haluan sitä roolia, mä haluan sinne ykköspariin ennen kuin mä rupeen niinku liikaa simuloimaan. Benson Kesselring ja Patelainen Montrealissa. Onko Pate painanut? Mut joo, 2 maalin perässä me ollaan. No onpa vaikea peli. Kolmanteen erään mentäessä. Nyt tarvitaan vähän samaa kuin äsken Montrealia vastaan, mutta jos me Floridaa vastaan, mutta jos me noustaan Floridaa vastaan 3 maalin takaa, niin kyllähän me nyt Montrealia vastaan nostaan 2 maalin takaa. Aika selkeä. Ja näin. Bayram. Patelainen. Onko Patelainen päässyt ykköskenttään, mutta Pate ei. Ei mä nyt Patelle voi menettää sitä kiekkoa, kato. Mullakin, mä oon hidas. Hitaus on mun vahvuus. Luistelu on mun heikkous, mut mä en ikinä ollut yhtä hidas kuin Patelainen. Etukulma. Lähdetään hakemaan monta boltia. Nyt on siis ihan käsittämättömän confidence tänne hyökkäyspäähän tällä hetkellä. Joo, pitää ruveta simuloimaan sillä eri tavalla, joo, kyllä. Mitä mieltä Colorado alkukaudesta? Colorado on ollut kova. Tai mä itse asiassa yhtään tiedä, mitä niillä on pelit, mutta pelit mennyt viime aikoina, mutta mun mielestä Colorado rosteri on niinku ihan NHL:n parhaita. NHL:n parhaita luisteleva jengi mun mielestä. Laidasta. Mennäänkö McLeodin kautta? Hyvä. Luulin, että oli paitsi ja sen takia tommonen reaktio oli tommonen. Mut tullaan laidasta. Isketään. Mennään viivan kautta. Otetaan haali vaihtovaa. Greenway ampu. Ei sen tarvii Greenway vetää tosta. McLeodi. Mulla on kuti tässä. Bayram. Näin. Mä toimitan. Oisko ohjuri? Ei. Greenwaylle ihan... Jos tossa olisi tiiäksä Prime Joe Pavelski, joku Sidney Crosby, niin toihan olisi ohjuri yläkulmassa, mutta ehkä toi Greenway ei oo ihan paras noihin maaliohjureihin kuitenkaan. Hudsonille painet. Tiedetään, että Hudson loukkaantuu helposti mun bench franchise perusteella. Tammenpää. Tullaan täältä näin. McLeod. Hyvä haku. Montebolt torjuu. Otetaan vaihto. MP, kun teet 4 maalia viime kauden mestaria vastaan. No onpa vaikea peli. Tulee se. Mulla on keskustelu. Ai no tän takia me ollaan häviöllä. Meillä on toi Levi maalis. Toi ei oo ikinä saanut silmiänsä kiinni. Lukkonen pönttöä coachi. Thompson. Ja mä nousen tästä näin. Mulla on takaviisto hei. Miten toi Montebolt saa ton kiinni? Mä juhlin jo maaliin täällä. Viivan kautta. No niin ja monta. Mun on pakko käydä kattoo toi save siis aivan niinku käsittämätön. Aivan käsittämätön torjunta. Lähes erottissävytteinen torjunta. Täältä tullaan. Hyvin haetaan keskelle. Thompsonit hyvä haku. 2 raitin jättiläistä
painaa täällä. Siihen niin tyhjä maali ja Montebolt räpylällä kiinni. Ihan sairas. Demidov, painettavaa. Montrealilla on nuori nippu, ne sulaa näitä johtoja. Mathiesen! Tuu siihen vaan niin jutella. Ja laidasta. Laidasta. Nyt on takatolppa. Sukkerille ja... Mihin sä Sukker ammut? Herra jestas. Tommonen jako sinne takatolpalle ja silti ei kaveri tee. Newhook Mathiesonille. Ja löytyykö sieltä Mathieson sieltä jäästä mitään? Tuutko kertomaan? Mun pitäisi ottaa vaihto. Vedetään vaan maalille ja mennään vaihtoon. Noin. Sitten tarvitaan nopea vaihto. Luistele tammen päälle. Vähän on nyt huono vaihto, mutta pakko päästä. Mulla on niin hapoilla. Ihan hyvin me saatiin toi vaihto. Joo. Hyvä timing. Ja Montreal 5-2. Demid fine. Okei, nyt on paha tilanne. 12 minuuttia kellossa 3 ollaan perässä. Mä tiedän, että äsken tehtiin Floridaa vastaan sama. Pystytäänkö me samaan uudestaan Montrealia vastaan? En tiedä. Ja Bayram. Pysyykö se viiva? Benson. Bayram. Laita tohon noin. En tiedä. Pitää lähteä kokeilemaan. Hyvin ohjurit. Tarvitaan mies sinne luukulle nyt. Kutii vaan. Mutta ihan yleisesti nyt, jengi siis kyselee mut aina ihan sikana. Mä yritän yleisesti niinku Bia Pro ja franchise-jaksot, niin totta kai mä välillä vastailen kysymyksiin, mutta yleensä yritän pitää nää sillä niinku tiiviin jaksoina, vähän niinku videomaisin. Mutta mä aattelin ensi viikolla kokeilla formaattia, missä mä niinku pelaan vaan online NRI ja sit kyselen. Semmonen Guanaan online-tyyppinen setti. Voidaan ensi viikolla testaa, miten se toimii. Siinä on sit jää teillekin enemmän aikaa. Benson. Laidasta. Ei pääse. Norris. Nyt vois Quinni tehdä ja tolpan kautta. Joo, nyt ei oo onnikaan meidän puolella. Demidov. Newhook. Ei oo mitään tuloa siitä keskeltä. Just näin. Mies kumo. Ja Norris. Mä voisin iskeä tähän näin. Norris. Kato. Aika hyvä hakun. Landolta. Ja tulee niitillä vielä. Mulla on tässä näin. Juu. Ja viivan kautta. Sukker. Pakko ottaa vaihto. Mä oon ihan hapoilla. Vähän huonoa paikkaa taas pitää vaihtaa, kun me ollaan puolustuspäässä. Mä tiedän, että coach ei tykkää tästä, mutta... No itse asiassa ei tuu miinusta coachilta, että coach pitää nää, mutta nää on ihan hyviä. Pitää mun vaihtoina yllättävän hyvinä jopa. Ja Montreal 6-2, ei tää on ihan siis... Tämähän on totaalinen farssi. Tästä matsista ei tullut yhtään mitään. Montreal on tullut kyllä niin nälkäisesti nyt pelaamaan, että no ja... Daron Levi, mitä siellä maalista? Joo, okei, ehkä mä olin vähän maskis, täytyy myöntää. Mä tiedän, että tommonen 2 metrinen 115 kiloinen äijä, kun tulee tohon eteen, niin tosta ei oo kauhean. Katotaan ne uusinta. Onks mä liikaa tossa maskissa chatti? Mut mä menin loppujen lopuksi maahan. Katsotaan, kun veto lähtee. Mä oon vielä maskis, veto lähtee. Mä hyppään nyt maahan. No joo, on mä kyllä vähän maskis tuolla. Kyllä mä otan vähän omaa piikkiini ton, mutta kyllä mä nyt silti sanon Levi, että toi ei sais mennä sisään. Missä vitussa sallit, kun tää peli alkoi? Voi laittaa veskan piikkiä, siinä on kuitenkin 7 jo mennyt. No niin. 5 minuuttia, ai. Mun pitää saada coachi. Mun pitää coachille ottaa näyttöä. Nyt. Yritin hakea etusta. Tukki. Tohon noin. Ei mitään! Ei saa, nouse nyt ylös. Kuka mut? Ei, se oli toi Sekai. Voihan on ihan mörkö IRL:ssäkin. Vitsi mä käyn vetäässä. Sekai. Ei mitään asiaa. Tuu tänne näin. Tää? Haluuks sä lähteä, Haluuks sä lähteä? Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa uskalla. tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Mikä franchise Penssin jälkeen? Sitten äänestetään siitä. Joo, en mä tiedä. Tää peli nyt ei kyllä... Ollaan rehellisiä, tää oli huono peli. Miksi tää simulointi katkesi? Simuloin nyt vaan sen pelin loppuun, mä tiedän, että mä en pääse kentälle enää. Pitää nyt Buffalon kanssa unohtaa tää matsi. Mitä Anteeksi. Eikä tää nyt jäätynyt jotenkin. Mä oon 2 kertaa yrittänyt simuloida ja mennä samaan aloitukseen 2 kertaa. Eiku mitä, mä tuun boksista ulos. Hetkinen. Oliks mun mukaan 5 minuuttia tuolla? Kai mä olin sitten. Yhtään kattelua aikaa.
Joku kysyi Boston franchise. Jos mä pelasin franchise-modea Bostonilla, niin mä tahalle häviäisin niitä pelejä, ettei ainakaan voittaa. Pate. Pate nyt se tulisi mielikään. Slavkovskikin vetää ja Pate. Mitä keksii? Ei. Pate lähtee... Hyvä, ettei kulmaan mene, kun on läpärissä. Pate. Olisi mielenkiintoinen vetää siitä kyllä. Kärrieri. Pate. Vedetäänkö tosta noin? On. No tästä peppuu Pate. Jäikö keräilee muuta? Loukkaantuko jopa? Laidasta. Pakko. Ai. On kyllä Montreal on fyysinen. Joo, mä en tykkää. Siis tää menee muistiin tää joukkue. Seuraava Montreal matchup, niin laitetaan pelin jälkeen kyllä ympyröidään kalenteri. Semmosta settiin nyt Montreal. Tulee niinku hirveetä painetta ja antaa mailaa ja jengi heittää mua kumoon ja... Mistä me nyt saatais se piste? Suzuki, kattokaa kun Suzukikin koko aika ottaa tohon käsille. Quinni. Ja mä otan tän riparin tästä. Anteeksi, anna mulle se kiekko. Kiitos. Ja väännetään. Ja Pate laine. Tekee ikinä Pate ollut noin alhaalla. Ota siitä Pate. Haluatko sä lähteä, Haluatko sä lähteä? Et varmasti uskalla lähteä mun kanssa. Et varmasti uskalla. No ja coachi. Siis coachi oikeasti siis anna pelaajien pelata. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaksesi mulle? No joo, tässä vähän nyt, okei, täytyy sanoa, Tammenpää nyt vähän kiehu tässä pelissä. Oli 7-2 taulussa ja... Oli semmonen lumipallo nyt, joka pyöristä mäkeä, se meni alaspäin ja sitä ei saatu estettyä, niin tässä vähän hermosto kuki ja kuntopisteet on 57. Ai. Ei oo hyvä peli. Ei oo nyt hyvä peli tässä pelissä ollut, eikä oikein ollut siinä ensimmäisessäkään. Tietenkin Floridaa vastaan 4 maalin ilta, niin se nyt vähän parantaa tätä tekemistä, mutta ei saa tämmösiä pelejä kyllä liikaa tulla. Tää pitää nyt unohtaa ja mennä eteenpäin. Syödä paskaa ja mennä eteenpäin, vai mitä? Mitä Matikainen? Mulla ei kyllä taida olla sitä tällä hetkellä. Joo. No mut hei, asenne pitää olla kunnolla. Ei voi estää! Ite just aloitin VA Pro äijän innoittamana naurahtava hymyö. Upea lähde. Kyllä hullu, kiitos paljon 2,50 sentistä. Millä pelipaikalla? Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Tammenpää Sabres valmistautuvat kohtamaan joukkueen Minnesota Wild. Meillä on vielä Minnesota ja Carolina. 2 peliä aikana näyttää coachille, että mä ansaitsin sen kakkosyyveen paikan. Vaikka mä oon vieläkin pelannut vähän sitä kakkosylivoimaa. Mä en oo kyllä coachi oikein tyytyväinen sun arviointikriteereihin. Mä oon näistä 6 pelistä, mitä on ollut tässä sun arvioinnissa, niin me ollaan voitettu niistä 4. Mä oon ollut voittava pelaaja. Mä oon tehnyt 5 maalia näihin 6 peliin. Ja silti me ollaan -23 sun asettamasta tavoitteesta. Ja 3-0. Mitä täällä tapahtuu nyt oikeesti? Täällä pitää herätä. Siis pitää herätä. Ei me voida joka matsi olla 2 tai 3 maalia perässä, kun me mennään tonne noin. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. 0 maalia jatkuvasti. Me tarvitaan hyökkäjiä. Missä meidän hyökkäjät on? Toronton vuosi, se on just näin. Noniin. Tai kun kattois kiekko Espoon peliä, täys floppi. Espoohan on ollut ihan hullu tällä kaudella. Otetaan alas. Tai mun mielestä Espoo on pelannut yli odotuksen kyllä. Heitetään tohon noin laidasta. Syvä. Hieno on. Tukki. Nyt pystyt... En tiedä. Nyt pitää pystyä toistaa se Florida-matsi. Meillä on just äsken hävittiin Montrealin himassa sillä 5 maalilla. Nyt ei... Olisi hyvä saman tien katkaista tää paha striikki tähän näin. Huono momentumi. No niin, ja jengi on paitsiossa, kun täällä lahjakas puolustaja nostaa hyökkäystä. Alas. Joo, Espoolla on vähän loukkeja tällä hetkellä, mutta ihan hyvä tilanne siltä tauluksi. Oisko hyvä move? Hei! Kaprizov tulee poikkarilla antaa tonne alaselkään aika ikävästi.
Aika ikävästi. Kaprizov, hei. Haluatko sä lähteä pelin jälkeen? Mitä helvettiä? Katon nyt. Ja anta aika törkeä temppu. No niin, coach, laita mut kentälle, niin mä lupaan, että tommonen Patrick Lainemainen one-timer lähtee tuolta vasemmalta. No niin, mä saan minuutin YV-aikaa. Toi on jännä, että mun tavoite on nostaa 2 YV:seen, mutta coach silti laittaa mä tänne äsken. Ehkä tää on vaan tämmönen niinku näytesessio, että coach haluaa antaa mulle... Coach haluaa katsoa, että onks mä niinku ok tässä. Kessleri. Benson. Nyt tuli syvän näköinen. Bensoni. Painettavaa. Jes, lisää vaan Giroud. Cloud Giroud pelaako Vinnasta? Tää on ihan muu. Takas sinne laita. Quinnille. Bayramille. Hyvä kuti. Kessering. Ja nyt on tossa noin. Siinä se one-timer olisi ollut. Ihan saanut lähteä. Laittaa. Ja isketään. Siellä on täyspaine. Pitäis äijän olla aivan hapoilla. Mä rauhoitan tätä peli. Mulla on tää patelainen ja vasen siipi täällä. YVllä, eikö niin? Tää on mun tontti, hei. Meistä nyt Bayram muualle. Tää on mun tontti. Jes, rauhoitetaan. Olisiko Bayramilla? Otetaan tästä näin. Katsotaan rauhassa. Joo, Bayramilla. Bayram. Nostaa. Ampuu tolpas. Hyvä kuti. Ja Benson vetää ohi. Mutta ei mitään vaarallista YVt. Hyvä tolppakuti siihen. Noin. Voitais kyllä Bayram kattoo vähän parempikin tonttia. Se on pakko vetää heti eka vetoa viivasta, mutta osu tolppaan, niin voi liikaa sanoa. 3 sekkaa. Nyt aika kivasti tulla. YV loppu, mutta pystytäänkö iskeä silti? En pääse. Quinni, tohon noin. Rystylä. Kokeillaan rysty. Ja tolpassa. Toinen tolppa tähän vaihtoon. Tarvitaan siis pakko jostain näistä paikoista pitää pystyä tekemään. Vaihto tarvitaan. No mene nyt Norris pois. Hei. Täällä musiikilla aina tapahtuu hyviä asioita. Ja näin mä sanoin. Siis tää on Buffalon musiikki. 3 yhteen, Take Thompson. Ja mitä? Saman tien, hei! Nyt on sitä meininkiä, mitä pitääkin. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is time. It is time. Jälleen kerran 3 maalin comeback. Vai mitä? Pulju tietää, miten tää homma toimii. Lakeran kautta vaan. Näin. Ja ei kuka? Kaprizov. Mitä Kaprizov on näin sikamainen pelaaja täällä? Ja sukkarella. Istuu alas. Ja näin. Toiseen suuntaan. Vitsi toi Brody on aika nopea. Mä rauhoitan tilannetta. Otetaan se noin. Joo, perusviivapeli vaan. Ei tarvi vetää sitä heti, Bayram. Vitsi kun mä tiedän, et sä lammut. Mä tykkäsin niin paljon, mä pystyisin Bayramin kanssa. Tai ylipäätään näiden pakkeen syöttää sille. Sitten tulee takas, pystytään semmoset pikku give and go. Kato, pikku peli tohon noin. Mä haen tähän keskelle, tulisi takaisin. Mut kun ei tietokoneidenkaan, ei oikein pysty. Lähtee aina veto suoraan, Quinni. Ei. Kattokaa nyt näitä. Se teidän aivot on, Rossi. Hei ja törkeä tuomari. Kaprizov heiluttaa mailaa käsille. Ei mitään asiaa Kaprizov tänne näin. Tuo alakerran kautta. Näin. Ja mä nostan itse. Ei oo jalkaa, mutta ei haittaa. Mä silti nyt luotan itteeni tällä hetkellä. Mulla on mennyt moti ihan näihin muihin tässä vaiheessa. Näin. Oisko etune? Mun pitäis lähteä kokeilemaan melkein. Quinn. Saat vielä. Jes, tässä on. Mä menen viivan kanssa. Tarvitsis melkein vaihdon, mä heitän vaan toimari. Mä voin saada pisteen kyllä tästä. Daali, hyvä haku. Jes. 14 minuuttia kellossa. Hyvä alku joka tapauksessa tälle erälle. Ai plussaa vaan, jep. Joo, Ducks franchise on yksi ihan mielenkiintoinen kanssa. Ja sieltä, kattokaa! Mä oon Jason Zuckeria aika paljon haukkunut, mut sieltä. Hei, ei huono ollenkaan. 3. maali tänään. Tai 3. maali, siis meidän 3. maali tänään. Peli on tasa. Ja ei... Aika nätti Kaprizovit, mut mikä koppiluukkoset. Nyt oli törkeä iso ja Rossi. Mitä sieltä löytyy? Huhhuh. Mun on pakko saada jotain taklausefektejä tänne. Mä en tiedä mitä sieltä voisi olla. Tää on aika hyvä tää. Ja tammenpää. Näytän nyt kun se levii sinne se Rossi. Oi. Thompson. Mä vähän niinku löysin siinä Florida-pelissä mun spotin tästä keskeltä, kun ampuu ranteelta tonne rällä ylös, niin pitäisikö testaa, jos tulis tohon? Ei tällä kertaa Thompson ei voita kiekkoa, Thompson.
Thompson menettää sen. Vähän malttia nyt Thompsonille. Kaprizov. 16 millin vai 17 millin pahvilla. Paljon se nyt tiedossa. Ylipalkattu. Thompson. Tage. Ja näin. Väliö. Etukulma. Piti lähteä kokeilemaan Gustafsson. Ottaako pesäpalloilija se kiekko siitä? Kukaan ei lähde mukaan. Mä oon siis aina painattaa kolmio, jos joku lähti haastaa, mutta ei. Vaikka mun tappelut mun NHL-uralla ei ole mennyt niin hyvin, niin silti harvoin löytyy pelaajia, jotka on valmiit ottaa fightiin. Yhdeksän minuuttia kellossa. Kaprizov. Nostaa hyvä Lukkonen, hyvä koppi. Kaprizov on kyllä esiin. Mä oon niinku, coachi selkeästi peluttaa mua Kaprizovia vastaan. Mä oon koko ajan kentällä, kun Kaprizovkin on. Laita sukkar tänne. Ja no, ai mitä mä. Nyt. Ja Kaprizov iskee mua taas tähän laitaan. Isketään takaisin. Nyt muuten, hei. Tukki. Tulee takis. Ei vitsi, syöttö jäi siihen ja Tammenpää vetää seinille riparista. Niin, no niin, ja Sukkarello. Nyt pitää Luukkonen ottaa tärkeä koppi. Sukkarello, iso torjunta ja riparikin ja toiseen suuntaan. Nyt on viihdyttävää hoki. Tai kun Junnu MM-kisoi kattossa. Koko ajan mennään puolelle toiselle. Kuka osaa puolustaa? Laidasta tulla. Tiivis. Hieno Sukkari. Mä oon maskis. Daalin. Ja toiseen suuntaan. Nyt mennään puolelle toiselle. Ja jälleen läpäri. Lindgreni. Missä meillä on paikkaus hyökkäillä? Siis Luukkonen ihan käsittämättömiä koppeja koko aika. Nyt pitää se kiekko pois alueelta ja menettää se. Jiricek, Giroux ja Luukkonen. Pitää joukkueet mukaan tälle. Nyt pitää jeesiä Luukkosta. Hyvä on. Kiekko pois vaan. Lähes erottissävytteinen torjunta. Käsittämättömiä koppeja Luukkonen. 2 läpäriä samaan. 2 läpäriseiviä samaan vaihto. Ammenpää näyttää niinku Chara ja Makaro ois saanut lapse. Jep. Timo Jutila totta kai. Vähän Scott Stevensia siihen niin. Miten meni eka peli Salamoissa? Näette sunnuntai videosta. Mä en spoilaa mitään, jos ette halua tietää. Olin. Tai että, niin, mä en spoilaa mitään. Sen löytää netistä, jos haluu. Polikne. Hieno niitti. Meidän pitää pystyä. Mä en ollut yhdessäkään maalissa mukana tässä pelissä. Pitää nyt pystyä iskeä. Laidasta. McLeodille. McLeod. No joo, aika big balls haku. Mä kyllä tykkäsin, mutta vähän jäi piippuun. Polikne. Middleton. Laittaa Folignolle. Mulla on kesken. Siellä ei ole kun makuupaikkoja Foligno. Ja Erikssonekki. Nyt oli loistavaa puolustusta viivan päällä. Ja Bayrami. Löydä nyt sun pakkipari. Onko pakkipari itse täällä? Kato, pakit hyökkäyksen kärkenä. Ja sieltä rystyltä mikä koppi. Keskustan kautta. Keskustan kautta. Onko Tage Thompsonin one-timeri? Se olisi ollut siellä. Lättyväli. Oi, kun olisi pudonnut. Se olisi ollut muuten mun hienoa syöttä tähän asti. 5.50 kellossa. Tarvitaan tasommin. Vähän nyt tää oma pää unohtuu mut tällä hetkellä. Pitää muistaa kuitenkin, että peli on 3-3. Saada ylihyökkää. Vaikka Buffalon pelaajat kyllä, ne on oppinut mun pelitavoille. Hyvin on yleensä jengi paikannut. 5 minuuttia kellossa. Tiukka meininki. Hamiltonilla on koko kausi ollut ihan farssi. Ensi kaute. Ja näin! Jason Zucker! Siis mikä elukka! Aina kun mä laitetaan musiikin päälle, niin kiekko on maalissa. Hyvä jätkä! Meidän duuni on loppupelissä helppo. Suojellaan johtoa. Hieno! Ja Taylor Hall. Meneekö toiseen suuntaan? Ei päästä alueelle. Jes, viivan tiivis ja lähty sinne laita Taylorille. McLeod. Nyt mä otan riskiä näin hyökkäyspäähän. Pitää pelata tätä omaa tonttia tää. Middleton. Hyvä Byron. Hyvä haaste. Oli vissiin vähän vajaa kokoonpano. Joo, oli. Oli aika paljonkin. Näin mä ymmärsin. Mä oon ollut Jenkessä niin vähän aikaa, eihän mä tunne edes meidän kokoonpanoa kauheasti. Ja no. Ja pystytäänkö iskeä? Ja takis. Mitä? Greenway. Byron. Mun kautta. Ja tulee kuti. Hyvä ohjuri hakuu. Ja Rossi. Eikä hyvä stoppi tohon noin.
Lukkonen hoitaa. Mä en tiedä, Lukkonen on ollut kyllä niin liekeisten kolmannen erään, että voidaanko me mitenkään hävitä tätä peliä. Mä heitän Greenwaylle tonne. Menettää se. Faber. Hyvä McLeod, hyvä riisto. Mä en nyt mene vaihtoon. Tai itse asiassa otetaan vaihto tähän, mä saan vielä yhden vaihon lisää. Pääsen freshille aloin sitten. Vaikka mä en ole saanut pisteitä, niin Coach on tykännyt mun pelistä. A-, A-, B+, ja joukkuepeli on A. Kunnon taklaus, hankittu jäähy. Coach on tyytyväinen. Kiva nähdä välillä, että Coach, okei, en saanut enää peliaikaa loppupelissä, mutta kiva nähdä, että Coach oli silti tyytyväinen peliin, vaikka ei tullutkaan pisteitä. Ja näin, kuntopisteet kun laskee jatkuvasti. Mikä tää mainossopimus vesisuodattimet, etene ottelu 10, pidä RPM lukemasi alle 5. RM lukemasi alle 5. Niin rangaistusminuutit. Aika paha, että yhtään jäähyä saa ottaa enää. Okei, no mut hei. Voitettiin matsi. Aika kova comeback vikaserässä. Vaikka täytyy sanoa, että mä en kyllä itse tehnyt yhtään mitään. Ja näin. Ja hei, pelataan vielä yksi jakso. Pelataan yksi peli vielä tähän jaksoon. Vesisuodatin-brändille ei sovi jäähyyli. Jep, Vesisuodatin-brändi haluu cleania peli. Pitää olla cleani kaukalossa. Vaikea ilta. Tammenpää Vaisu. No en nyt tiedä. Mitä fanit on mieltä? Oliko vaikea ilta Tammenpäälle? En mä nyt kyllä noin sanois, hei. Joo, pari kertaa tuli läpäri, kun oli omis, mut loistavia niittei. Otettiin plus-miinukseen sieltä joku plussa. Voitettiin kuitenkin ottelu. Media nyt kiinnittää huomioon ihan väärin asioihin täällä. Oisko Eikin Tammenpää hakee voittoa. Eiku Buffalo. Logollehan tässä pelataan. Mikä Tamme. Ite kentällä. Taaspa 5 Tammenpäät samaan aikaan kentällä. Joka pelipaikalla semmonen omanlainen. Ihos meininki. Joo, terveyt lisää. Kyllä vikan matsi. Mä oon ruvennut tykkää käyttää tätä terveyttä. Kato Buffaloakin. Tai kyllä te huomasitte. Floridaa vastaan. Mä laitoin meidän äijä huippuvireen. Plus 5 kiihtyvyyteen, ketteryyteen, kestävyyteen. Niin oli äijä kyllä niinku aivan tikissä. MP Jimi Rönkkösen munailu jokaripeli jatkoajalla. No se. Mulla on viime videossa oli klippi tästä. Totaalinen farssihan se oli. Mut Rönkkönen, hei. Sen verran mä sanon Rönkölle, jos katoitte peliä perjantaina. Niin Rönkkönen oli kentän paras pelaaja kyllä. Niinku 3 erää. Jatkoja sitten puhuu. 4-4. Nyt on isomaalinen matsi. Onks meillä taas? No ei oo itse asiassa. Lukkosen vähän heikompi ilta. Tai sitten on vaan puolustusvuotanut. Kuka tietää varmaan molempia. Ei voi aina sanoa, että Veskarilla heikko ilta, jos menee maaleen. Mutta se nyt on aina helppo heittää Veskarit bussialle. Mä ite Veskarilla tiedän tää homma. Miten tää homma toimii. Toronto ei voita Bostonia ikinä. Mä en tiedä mikä juttu se on. Siis ihan... Bostonilla voisi olla joku, siis ihan niinku D-luokan AHL-lippu ja tulee playoff-sarjassa vastaan ja silti vähän kuumottaisi. Ei kai. Noniin. Ja jakson viimeinen matsi. Pitää näyttää. Ja tää on viimeinen näytön paikka kanssa coachille, jos mä haluun sen 2 YV-paikan, jota mä nyt kuitenkin saan. Mä oon vähän ollut pihalla tosta coachin pyynnöstä. Ja Sukkeri. Jälleen kerran. Tekikö Sukkeri 2 vai 3 maalia viime peliin? On ottanut steppejä tossa ykkösessä. Se on kuullut, mitä Tammenpää on puhunut mediassa, että ykköskentällä ei riitä. Ja Sebastian Aho, oi. Ai että kun Sebbe putoo. Vedetään maalille vaan. Anderson. Aika kivasti Sukkerin ripareilla. Mutta Sukkeri on tommonen grinderi. Sebbe ei oo tulossa sieltä. Mä pelasin mailalla veke. Mä pidän viivan nyt. Sebbe ei oo tulossa. Hieno. Ja tohon noin. Ei vitsi, kun se on vedetty. Loistava syöttö Thompsonilta. Nyt oli hyvä paine. Tohon noin. Ja Sukker lähtee vetämään Jarvis. Keskustaa. Pääset Sukkeri aika helposti, mut Bayrami. Hyvä kemia meillä on ollut Bayramikinkaan. Ehkä vähän enemmän tullut tilanteita omiin, mutta ei oo kuitenkaan soinut omissa liikaa, että se on tärkeää. Martti Dukki. Mulla on tiivistää, että Stan Cover. Karolainilla on semmosia hiiriä täällä, että niitä voi vaan, niille voi vähän antaa. Ota siitä Stan Cover. These nuts. Got him. Se on tylsi NR-joukkue. Mä en silleen Utahille syöty kyllä yhtään. Tai en mä tiedä, onko se, ei se nyt varmaan tylsi oo. Mä tykkään kyllä Mammutit nimestä ihan sikana, mutta jotenkin. Utahi se koko brändi vaikuttaa niinku semmoiselta default ESHL NHL 26 joukkueelta.
Niinku default EA-logo ja painat ja ei jotenkin lähellä. Ei voi mennä. Ui vitsi kun se kiekko pomppii tosta noin. Stankoven oli parempi tossa irtopaloilla, mutta onneksi Lukkonen hoito. Ja Carolina laittaa 5-4. Ai, ja tappiolla olla. Mutta tiedät, tää musiikki, tää on ollut kova. On vaan tässä vaiheessa pakko tulla maan. Vähän meininki. Ja näin, Jostisberg. Loistava niittimies ja keräilee sinne ja sit mennään toiseen suuntaan. Win. Ai, kun paitsi, jossa ruvetaan neppailemaan tässä viivan päällä. Toronto on tylsin. Siis Torontohan on nimenomaan kaikista kiinnostavin NHL-joukko. Torontosta jengi puhuu eniten. Kaikista NHL-jengeistä. Toronto on nimenomaan se kiinnostavin. Ei jumala. No niin. Ja Sebastian Aho. Oli aika... Siis hyvä ohjaus joo, mut aika aika tommonen lampaankulli veto viivasti ja ei jotenkin... En tiedä. Mitä tohon nyt pitäis sanoa sit? Rystyveto... Niin, mä en oo ihan... Jarvis pitäis mulla olla kiinni. Tossa toi enemmän Bairamia ja toi Aho. No joo. Luukkonen vähän hidas reagoimaan, en tiedä. Ja 2 maalia ollaan perässä. Tämähän on totaalinen farssi. Ja näin. Huono starttinut 3. erä. Pitää parantaa. Ei... Sanoin jakson alku, että tässä jaksossa pitää näyttää semmoista Norris Trophy-tason peliä. Niin en tiedä. No siis Floridaa vastaan oli ihan täyttä dominointia, mutta muuten niin ollut hiljasta. Pitää myöntää. Jarvis. Hyvä niitti, no mutta tää Klaus-peli on kyllä. Kattokaa nyt. Siis jengi levii koko aika. Win. Näin. Ja maali, et sä voi laittaa Kotkaniemelle. Kato, heitetään räpylälle. Toi on ollut tosi hyvä toi veto tosta. Taas toi Andersen pomputti. Mä oon pystynyt tosi hyvin yllättämään tosta noita veskareita. Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. Moroket. En oo uudet jengit oikein lähe. Niin Vegas ja Seattle mä kyllä tykkään. Vegas ja Seattle on molemmat mun top 10. Seattle on ihan top 3 jengiä itellä. Jotenkin, siis, mut Seattles on ihan, siis se oikeesti Seattlen paidat, se logo. Mun mielestä Seattles on niinku, mun mielestä NHL hienommat niinku paidat tuolta logot. Ihan törkeä, se uusi areena on nätti. Ja sit kun siellä kävi IRLs livenä, niin se oli jotenkin hyvä fiilis ja en mä tiedä, mä tykkään Seattlesta. Pari suomalaista Nyman Kokko teillä. Mikä chatin mielestä on NHL tylsin jengi? Otetaan mikä peli. Ottaa pikku kysely sinne. Kyllä mä tällä hetkellä varmaan sanoisin se Utahin. Mä sanoin, Islanders on toinen. Mä Islandersin kanssa tehnyt yhteistyötä ja tehnyt MM-kisoissa edustin niinku heitä pari vuotta, mutta mun mielestä se on silti NHL niinku hajuttomia jengiä. Niinku Islanders ei ole lähtenyt mulle ikinä. Jotenkin niin toi Rangersin pikkuveli jollain tavalla. Bluesi. Mä tykkään ite bluesista. Mulla tulee ihan siis niinku Espoon jengit, noi lätkäjengit bluesi mieleen. Samat värit ja kaikki. Mä oon bluesit kyllä tykännyt. Blues on kans mun top 10. Robinson. Hyvä Byron. Okei, come on. Mut nyt peliä hei. Nyt peliä. Sama meininki mitä Florida vasta oli hirveä meininki. Nyt mennään vaan. Heitä sinne. Ei, mikä tää lätty on? Kato, halusin vaan heittää Seben nuri. Ja lisää tulee. Laidasta. Siihen niin takavista. Ei. Sebe on... Siis jotenkin nyt... Mua luetaan tällä hetkellä. Tietokone pääs. Sebe, Aho, McLeod laitasta. No, Koutsi, sori, mä tuun vaihtoon. Mä en tiedä mitä täällä oikeesti tapahtuu täällä kentällä. Mä en niinku... Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Winnipeg. En oo samaa mieltä.
Islanders, joo. Anaheim. Mun mielestä ankoisa fiilistä. Siis Anka logo, Mighty Ducks leffat. Anaheim, Teemu. 2007 Stanley Cup. Mä tikkaan Anaheimista kyllä. Sekin on top 10 itse. Buffa, no joo, no. Buffalo. Mä tykkään tosta, mun mielestä Buffalo on ihan jees. Mä tykkään Buffalon väreistä, mä tykkään tosta härästä. Mikä tossa on? Buffalo vaan meme. Ottava aika hyvä. Otas tohon noin. Laittaa. St. Louis ja Espoo teki yhteistyöt silloin. Siksi sit tuli Espoon Blues. Mitä? Onks toi ihan legit juttu? Ei kai. En oo tommoista kuullut. Noniin, come on. 8 minuuttia kellos. Nyt täysfokus tähän peliin. Ja laidasta. Keskeltä. Ja haetaan sitä räpylä. Ja ripareille ei. Noniin, isketä. Mä tuun 4. hyökkään loppupeli. Jes. Ja sit olla. Sit mennä. Jes. Ja kiekkoa maalille vaan. Sinne niin kutiin. Me tarvitaan kuteisiin. Ja missä meidän karvaus on, hei? Tarvitaan 4 maali. Ja tosta noin. Törkeä menetys. Haasto. Daalin. Katsotaan mitä Daalin tekee viivas. Daalin. No sekin vaan. Joo. Vetikö vaaraa tolpalle Thompson? Siellä olisi ehkä kilpipuoli ollut. Kilpipuoli ollut auki. Tage. Voittaisiko aloituksen? Jos mä saisin tähän, niin se rällää ylös. Meillä on täyspaine päällä, siellä on veskahapoilla. Ei se jaksa sitä räpylää nostaa. Vairama, tohon noin. Täällä on one timer. No eipä ookaan, kun sä päätit laittaa sinne laitaan. Palkker, kiinni vaan sinne. Aika kiva passi. Siis Aho on kyllä dominoinut tän matsin. 7 minuuttia. Ja tammenpää. Mistä me löydettäis? Oisko keskellä? Mä en nyt nähnyt ketään. Mä oon saanut toi kamera vähän. Nyt mä en näe taas yhtään missä kiekko on. Sukker. Päälle vaan. Jes. Mä oon täällä tuella. Ei päästä vihu pois. Ja nyt sinne räpylälle se kiekko, mut mikään koppi. Siis Anderson kyllä pitää joukkuet. Pitää Karolainaa nyt hyvin tässä pelissä mukana. Tai pitää johtoa yllä. Kotkaniemi, Aho. Kiinni vaan. Luukkonen. Pakko ottaa vaihto. Ihan hapoa 7 minuuttia kellossa. Nyt tarvitaan kyllä ihmeitä tähän loppuun. Halutaanko me tää täällä? No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Minuuttia. 4.50. Noniin. Kamo. Pystytään tähän Buffalo. Pystytään tähän. Koko jakso ollaan tehty näitä comebackkejä. Just näin. Florida vastaan 3 takaa. Minnesota vastaan 3 takaa. Ja nyt me tullaan Carolina vastaan 3 takaa. Tarvitaan vaan tähän vaihtoon maali. Tage. Hyviä hakui koko aika. Nyt on aktiivisesti ja täyspaine. Kuka lähtee mun kanssa, hä? Thompson. Walker. Stahl. Täyspaine. Ja iso seteli tulee. Iso seteli. Nyt se iso seteli. Iso seteli! Kiitos Late 16 eurosta. Nyt laitetaan. Late antoi vähän energiaa, sit mennä. Ja Hague. Pikku niitti sinne ja Tage. Miten voi menettää? Tää on meidän. Tage Thompson. Pidä coachi, please pidä kentällä. Please pidä kentällä, coach. Kamo. Iso kiitos Late. Kamo. Äijä aina täällä dominoimassa. Hei. Tage laittaa viivaa, mä heitän matalan kuudin ja Tage ohjaa etuilänsä. Ei se saisi. Orlovi. Ja sitten. Ei jäänyt mulle, perkele. Jarvis. Pittsburgh Penguins franchise modi. Petturi. Mä muistan mitä se teki, mutta jätettä se oli ainakin. Mitä se ei saanut aikaan? No tuu tänne näin. 4 minuuttia. Mä jään nyt vähän kärkylle. Tässä on pakko vähän varastaa hyökkäyssuunta. Vähän enemmän kuin normaalisti vielä. Joo, ei 4 minuuttia kellos nyt kyllä. Melkein pakko saada maali tähän. Kamo, hei! Noni! Ja Clifton, 5-6. Toivo elää, hei! Toivo elää, voiko olla?
Voiko olla? Ja ja Tage ottaa jäähyn. Ai, siihenkö tää kostautui? Pääseekö mä AV:lle? Pääsen AV:lle. Nyt pitää... Meillä jäisi minuutti vielä aikaa ton AV-purun jälkeen, mutta mä en saa enää peliaikaa sen jälkeen, kun mä oon ihan hapoilta AV:n jälkeen. Mä otan nyt vähän riskejä hyökkää suuntaan. Mä vedän tästä Stalin tästä. Just näin. Ota siitä. Vanha pieru. Laitas tohon noin. Tullaan laidasta. Päästäänkö me tosta Ei, liian pieni väli. Mitä? Huhhuh. Mitä tossa tapahtui? Tukki sai kiekon sukkeri. No niin, no nyt oli kyllä sukkerilta aika aivoton veto. Saanko mä tähän? En. Hyvä Lukkonen. Siis toi Lukkonen on aivan isäntä. Kattokaa nyt mitä. No joo, sille ei voinut enää mitään. Oi. Lukkonen otti kyllä aika isoja koppeja, mutta Jackson Blake vetikö ilmasta sisään? Sitten Lukkonen 1 koppi. En saa kulmasta irtokiekkoa Blakeille. Ja kyllä. Hyvä eka se ei Lukkoselta, mutta irtopalat ja... Aika nätti. Täytyykö sanoa, että aika nätti maali. Pitää antaa propse. Minuutti 30. Oisko vielä? Jos me saadaan yksi maali tähän. Noniin, come on. Sukkeri. Välistä. Mä heitän maalille vaan. Onks meillä äijää siellä? Ei kun noi veskarit saa aina noin mun toimitukset tonne kulmiin. Laira, tukki. Nyt on. Ja räpylällä. Se oli vaan se kämppeli, jolle noin meni. On noin. Tyhjä maali! Ja Anderson, ihan uskomaton kaveri. Onhan noin, vitsi tulis mieli, jos sekin pääsisi tähän keskelle. Siellä on Kutia Bairami vetää ohi. Onks lisää Sebbe Aho? Laita Sebbe siihen vaan. Ei mene sisään. Hyvin kuteja nyt saadaan, mutta kyllä Anderson on vakuuttava. Benson! Kutia vaan. Meillä on ihan sikana äijää täällä. Ei, ja tyhjä maali. Tarvitaan painet nyt Bairami. Ei me... No ja Sebbe Aho. Olipa omituinen jakso. Siis hyvää tekemistä se Florida-peli. Hyvin vaihtoi, mutta yllättävän vähän me loppujen lopuksi saatiin tehopisteitä. 4 maalin iltaisia tietenkin oli, mutta muuten niin mä olin aika kurissa. Ja täytyykö sanoa, että ei se Norris Trophy tule näillä esityksillä. Mutta tärkeintä on, että joukkue kuitenkin voitti suurimman osan näistä matseista. Kiinnostaa nyt kyllä kovasti, että mitä toi coachi sanoo mun pelistä tällä ajanjaksolla, että mä olin aika paljon miinuksella tossa kuntopisteessä nimittäin. Joo, 8 päästettyä maaliin. Ai, coachi haluaa jutella, coachi. Pärjät hyvin, joten pidämme sinut samassa paikassa kokoonpaan. Okei. No niin, no coachi, joo, okei. Mut coach ei nosta mua. Coach pitää mut samassa. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Mä hyväksyn. Mä voisin pelata paremmin. Miguel, kiitos paljon jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos Miguel. Come on. Se ei ole yllätysvalmentaja. Saan tämän ketjun näyttämään hyvältä jokaisessa pelissä. No vähän tommoista. Kivaa. Ai että. Mut hei. Eiköhän hei tää jakso ollut tässä. Mutta joo. Jatketaan ensi viikon maanantaina. Kautta on tosiaan, nyt on ottelu 49, eli kautta on semmonen playoffeja semmonen 33 peliä aikaa. Tässä on vielä paljon asioita selvitettävänä. Selvitettävä playoff-paikan suhteen, meidän omien tavoitteiden suhteen, Norris Trophy suhteen, tulokkaiden, Calderin suhteen, taklauspörssin voiton suhteen. Mutta jatketaan tästä. Ja hei. Miguel, mä en oo saanut sun viestejä IGS. Mä en tiedä missä laitat. Eki Tammenpää IGS. Laita sinne siis DM, jos haluat päästä paikalle keskiviikkona. Mutta kiitos kaikille, kun katsoitte. Nyt ei lähetys ala, vaan nyt lähetys loppuu. Huomenna Pittsburgh Penguins Franchise Modin viimeinen jakso. Niin nähdään silloin. Kiitti ja